Okei, moi! Ja nyt mä oon kuvaamassa tätä videoa. Et varmaan selvii. Okei. Miska! Ja sit Miska tuolla ottaas vastaan. Ja Frakka lähti jo siitä. Ja Miska ottaa se todella hyvin kiinni. No niin olikin, kun se näkikin. Näytä! On, eli apella kameralle! Oi! Tämä on oikein onnenpäivä! No niin onkin. No niin, moppa! Musiikkia seuraa Instassa.